Pistol round in setup. Vittu, se oli just siinä se. Mä en nähnyt yhtään sitä. Kaikki meillä. Eiku alla, eiku alla, siis. Oi vittu, chamber tulee meidän takaa spawnista. Minä ja tripin. Tää vaan. Liekeissä. Mä otin ultiorpin. Aijaa hyvä. Oikein. Ultiorp kuuluu kerätä joka ikinen kerta, kun se lähelle pääsee. Lumiukko! Mä tein sille nenän. Mä ammuin sitä nenää. Tullaan, tullaan. One enemy remaining. Mä oon täällä jumissa. Mä yritän vapauttaa sut. Mun luodit loppui. Tää malli on aika hyvä. Mitä hyvin tää pitäis pelaa? Au! 104. One enemy remaining. Spike down, attacker spawn. Missä se on? Siinä. Kesti kyllä kauan tulla tänne. Tervetti miettiä, mitä se tekee. Tästä sinne hemmetin kauan. Melkein meni kärsivällisyys. 7500. Haluatko joku jotain? Vappu, osta sitä, myy sua se. Osta toi krakeeni varmaan. Okay. Ei sä halunnut, sä sanoit se seivaa. Mm. Ai totta, sillä on hitusti rahaa. Tehäkö? Vittu mä kuolin! Mä ikinä, jos mulla on niinku ase. Oi mäkään. Aalo oli sitten kaksi tyyppiä. 80 reinaa. Vittu. Hawk out!
Se vaan spray transferas. Please stay alive. I hate making new friends. Can someone get this? Thank you. Se myy se, mä, no en mä tiedä, osta vaan, ei mulla se ei mene pää rahaa. Ostan ton, niin mulla sitä on edelleen seuraavalle kerrokselle. Sillä jos kaikki muut ostaa täydet, niin silloin kannattaa ostaa myös itse niin paljon kuin pystyy. Ok. Hei, ne olikin siinä, mä en ollut yhtään valmistautunut. 89. Halli 2 chamberä sake. Vittu, mä oon tyhmä. Aha, ok. Oh fuck. Ne on vielä siellä vähän kauempaa. Message sent. Here. You will not kill my ally. Fire in the hole! Spike planted. Your duty is not over. That's all. Oh my god, Ruusu melkein kuoli. Jep, mä oistais tohonkin ois ollut. No sä kuolit heti. Ne sai team ace, kun ne ressas. Oh my god, ei toi laske team aceiksi, toi oli kekkejä. Joo, ehkä mä en, mä ehkä mun en kannata muija. Miksi toi mute party, mute team näkyy tuolla koko ajan nykyään? En mä tiedä, mullakin näkyy. Mä luulin, että mulla vaan näkyy. Ihan pitu ärsyttävää. Ei, no se, mä en tiedä menikö se rikki nyt tässä patchissa, mutta siis sen on tarkoitus olla silloin, kun sä oot clutch-tilanteessa yksi viimeisen jäljellä. You want to play? Let's play. Someone's in. Oh, vittu. He ovat kitchenissä. Tulivat sinne vittu Odinien kanssa. En ehkä ollutkaan kitchenissä. Tätä tekee. En mä tiedä, mä luulen, että se jäi ehkä joku niinku toi kiinni jonnekin toi. Hei! Näytti niin omituiselta. Niin varmaan mä en saanut tapettua tota... No sillä oli Odin, että... No ampuu vähän nopeasti, mutta kyllä mä olisit pitänyt. Mä tein siellä 78. Varmaan tiesin vielä, että se tulee siellä. Kolme kolme. No on ottanut kolme putkeja. No, nyt on meidän vuoro voittaa kolme putkeja. Vaan postakse. Aha. Vaan meniks vaan? Mitä hittoa? Mä luulen, että mä öihin ostaa. What the fuck? Se kyllä olisi ollut mitään muuta kuin siellä. Niin, siihen tuli sellainen, että mä niinku öihin ostaa ja sit se ei mukaan johtunut. Toxin screen down. The fuck? Tuli tosta midistä. Oh. Ei mä tiedä, tuolla Phoenixella on nyt nettiongelmia. Ihan järkyttävää. Trippin ei liikku myös. Reissa oli siellä ylhäällä. Ah, saketkin on siellä ylhäällä. Meet vaan pois. Vasen. Miks sä katot sinne? Sä oot ihan aukeamaan täällä vasemmalla puolella. En mä tiedä, mä ajattelin, että se oli vasen. Se oli niin sanottu aivopieru. What the heck? Silloin kyllä 48 pingi tuolla Phoenixille.
Niin, mutta voihan silti olla sellaista kunnon... Silloin voi olla packet lossia, mutta en tiedä. Okei, kyllä se väli piikkaankin 80. Siellä nyt ahkerasti pingaillaan. Jossain tässä kitchenistä, jos on joku. Ok, on itse spawnissa. Vittu mikä valli. Vähän tää pelle. Joo, Reina on vielä. Reina on vielä alla. Tää Kraken, mä en tiedä yhtä, tää Kraken tekee. Oh, Kraken sai sen tehdä tapettua, se tulee nyt vielä. Oh, tässä on tapettu defuse, defuse. Ii! Ah, se oli täällä puolella. Jaa. Aikamoiseen paikkaan laittanut. Fuck you. Fuck you. What the heck? My fucking money. Ok. Se käytti ite rahaa siihen, että me miettii sieltä tosta vielä kun ainakin 3 000. Ei. Okei. Okay. Vittu. As I said, fuck you. One enemy remaining. Make sure to follow my pack in. They'll lead us right to the enemy. Let me show you how the boss does. Myy vähän ruotsalaisia. Mitä? Hyvin vähän ruotsalaisia tää ruotsalaisia serveri. Koska harvemmin näkee... No jo kaikki vapun kavereita ne ruotsalaiset. Ai niin joo, no ne aina jotka pelaa tää peliä. Mistä te tiedätte ketkä on ruotsalaisia ketkä ei? No luulin että ruotsalaisilla on vähän pienempi pingi kuin esimerkiksi mulla, joka yhdistää Helsingistä Tukholmaa. Ihan sama. Eikö? Yhdellä oululaisella oli ihan sama. Tota samaa luokkaa. Teurastus.
Mitä vittua täällä tapahtuu? En mä tiedä. Näit sä miten se oli? Mikä? Ei tää mun näkyy jotenkin tosi outosti. Siinä oli kaikki kolme! En mä saa ketään tapettua, mä sain 40-74-40. Last chance user stuff. No minä ostan Odinin. Ai totta. Haluuks joku saakeli tästä vandali? You want to play? Let's play. Haluan ruveta, että sä oot mukaan ja nyt tän yhden kerran kun et oli siellä, niin sit sä lait menee. Tää oli kaksi, mä tapoin kaksi. You will not kill my allies! Sagia kasaan. Koska se ressas tän. Se on tuolla B-llä toi omeni. Menikö ne B-llä? Saitilla. Spike down, attacker spawn. Spike is in attacker spawn. One enemy remaining. Onks Spike vielä siellä? Joo. Ai vittu, se on mun takaa. Varmaan se teleporttas, mikä perse. Mä en kuule toi teleportti ääneen, tai mä en tunnista mikä se ääni on. Vittu täällä skippaa vitusti frameja tällä rakenia. Tai se teki vähän niinku god flikin äsken. 10 seconds left. Ei voi tietää. Se voi mennä vaan piiloon melkein. Turhaan enää lähtee enää. Ja saa ihan vielä tapettu. Hassu kuvalappu, minkä sä lähetit mulle. Miten mun kannattaa sulkea tää? Niinku täältä, mä menen tänne sisään, mä suljen tänkö? Joo. Niinku tästä. Siitä. Joo, silleen, että se menee niinku tästä on se tärkein osa, että se sulkee tonne. Mitä se sulkee tolla? No sen, kun mennään saitille. Mut nehän ampuu tot kontiolle silloin. No mut eihän nyt sitä kannata, no, siellä on... ennemmin niinku tää. Okei. No, mä suljen sit sen. Ai niinku tää on vielä pistoja. Oliko siellä joku? Epänäköinen. Takaa tulee, mene spawnista. Tai mä luulen, että sä pidit sitä. Mä pidin tätä, mutta mä en ampu täältä ylhäällä. Sä pidit sitä ja mä kuolin. No mä tapoin kaksi! Mä kuolin. Joko flänkkäs meitä. Mä oon jos ylhäällä, mä oikein pysty... En mä oikein näe tänne. Trust each other and we'll be fine. Let's go star. En mä lähe. Damn. Mistä sä suutat sen? Niinku täältä, näin. Ah, ehkä otta tuonne A:lle sulkea tää. Me saa tää Näin.
Ahaa, 74 reissiä. Spawnista tulee kaksi meidän spawnista. Meidän spawnissa oli kaksi. Ne ei ikinä ota, mä tuun niitten takaa. Ai tuu! Et se enää hittuu lente takaa. Siinä oli toi kökkekakka. Tota... Miks toi se Spectren otti, kun siinä olisi ollut Phantomi vieressä? Ei se ylettänyt se. Ne vein sen Phantomin. Ai se oli plantettu tolle puolelle, sit me molemmat otettiin tota kanna. Well... Jep. Oh well. No ok, tää B meni paljon paremmin. Niinku näin. Käy tähän kohtaan. Ehkä vielä. I'll show them, lintikka jo. Mitä vittu? Okei. Tuo on takana jo. Vittu. Ai vittu, ka päähän vielä. Se vielä liikkuu. Vittu. Outo kohta, mihin menit. Se oli takana tynnyri, oikea kontti, vasemmalle ei suojaa. Ai mitä? Kuka? Ketä? Sinä. Sinä. Aa. No kun mä ajattelin, että mä olisin ottaa se spike, mut sit se toi niin... Tai niinku tämmöses kohtaa, niin vasemmalle ei suojaa, vasen aina suunta, missä pystyt liikkuu, niin tästä ei hirveästi liikuta mihinkään. Jos se osuu, se tappaa. Mennäänkö B:lle? Joo, menkää vaikka... No B on ihan tyhjä. No ei oo, Reina on siellä opin kanssa, että... Missä se on täällä? No se on siellä Jelon takana. Aa, okei, okay, tuolla. Sillä kyllä vielä toiseenkin oppii rahat. Miksi me johdetaan tässä enää kovin montaa roundia? Max 6 roundia jäljellä. Tää on nyt siis vähän enemmän. Max 6 plus. Max 10 roundia jäljellä. Miten tosta muka voi hyppää niin korkealle? Menettää. Missä on joku? Aa! Ylhäällä. Mitä vittua? Mietin, että se ei varmaan tuu sieltä. Mä voin varmaan lataa tässä. Sitten se tulikin sieltä, mutta se yritti ampua liikkeessä. Joo, Spectre kun on Ranenkaan, niin mä vaan kaikki ammuin liikkeessä.
Mut sillä oli oppi. Sillä ei oikein pysty runnen kannaa. Tää movement error tässä on melkein koko ruudun kokoinen. Hyvin pystyy. Kukkakaalit matkaan! Aha. Menee laas paikki mukaan. Olikin minä. Hyvä ruusu. Mulla on ulti, mulla on oppi. Mä oon kyllä tulla sit sinne. Haluatko sä joku jotain? Voi kuitos. Olen rikas. Haluatko sä Vappu, että minä ostan sinulle? Niin tasapainoituu vähän rahat. Noin. Mikä sulle tuli? Mitä? Mitä kohtaa? En mä tiedä, sä jotenkin pukat. Oho, mitä vittu. Spike down A. Vittu. Voi vittu. Last player standing. Tule nyt oveen sieltä. Aapo! Mä missasin mun flikin. Se mä en ole tästä reenaa. Mä Let's play. Ai vittu. Se osuikin muuhun. Ai mä osuin sieltä 6. Kenne tää ressas mun käske? Mut. Aa, okei. Okay. Mut mä kuolin. Oo, aika kiva kikka tällä. Täällä on paljon tämmösiä sage wall-juttuja, mitä se tekee. No ei edelleen yrittänyt kikata. Oho. Mä olisin piikkaa sitä uudestaan, kun mä olin jo kuollut siihen sen nenä eteen. Ja. Se halus kuolla sun päälle. What a douchebag. Kuulostaa aika... Jep. Sexual assault. Jep, kuulosti just sellaiselta. Ehkä Vappu sä turn him on like a light switch. Oh no.
Se varmaan punaistui, kun sanoit sille, että fuck you. Se ei uskonut, että se olisi ollut... Mine? Nainen. Oi vittu, siinä se on se sakekaki. Toi missä? On tappala, varmaan... Se ampu, mut vittu no-scopeilla smokin läpi. Ai vittu, se oli tyyppi, kuka ei kattonut sen. No voihan paska, nehän ottaa kiinni. Sä jäit bugittaa sen eteen, kun sä et kävele silloin, kun sun pitäis juosta. Silloin, kun sun pitää juosta, sä kävelet. Mä juoksin sun takaa ja mä en päässyt mihinkään. Miksi? Oliks sulla toi plant? Kuka planttäs? Minä planttäsin. Miksi sä planttäsit sen sun ulti ulkopuolelle? No mä en nähnyt mitään, kun ruus oli mun edessä. No mut ei siinä... Häh? No kun ruus ei mennyt sinne eteenpäin. Olithan, sä olit tossa mun edessä. Sä menit tuonne saitille päin ja sit sä kävit niin hitaasti, mä voin käydä sun takana. Mä vaan ulttasin siinä ja mä ajattelin, että okei, mä menin tonne. Missä kuoit sen? I don't know. Mulla on rekordi tosta. Niinku juokset osaa, sä oot duelisti, mene taistelemaan sinne. Onks niillä oppi? Niillä on oppiraat, en ainakaan me B. Ah, miksi mulla on tää pommi? Hello. Aha. Spike down B. Siellä olikin kaksi oppia. Sä puhut seinän läpi jotenkin. Ne otti tasoihin. Oh, tuo kai, mistä menee varmaan niillä aalle takas. Me lihaa vaan ihan vitusti rahaa, sit me hävittiin silti neljä putkea. No eipä se kato sitä rahan määrää sinänsä, että... No ei. Tosi luulta, mulla olisi tehty jotain järkevää siihen rahan määrää. Toista Odinin. No. Niillä on ainakin kaksi oppia. Mut mulla taas tää. Joku mulis mut. Sori minä, sori. Mä olin niin huonossa paikkaa. Mä voin nostaa vappu. Hei, tää on sika ärsyttävä. Mikä? Tää ärsyttää mua. Mennään tänne A:lle. No tää A onnistuu vähän paremmin kuin toi B. Se on yks tuu kova ääni tossa satana aseessa. Sä tykkää Todinis. No joo, mut en tolleen, kun sillä ammuskellaan turhaa ennen kuin se alkaa. Sorry. Missä se spike on? Tuo. Mä
Miksi tää ampuu kaikkia muut paitsi noit vihollisia? En mä tiiä, hyvä kysymys. Mä ainakin se genuinely haluaisin tietää. Not evil question. Just a genuine question. Can't place it. Like us, but different. Like us, but different. Alessi sille, että se menee tosta. Joo. Jotenkin tulee. Mulla on joku line-appi siihen. En mä tiedä, tää Sake haluu nyt slowaa meitä koko ajan. Tuolla, tuolla ja vittu tuolla. Tää kitchen, niin se on niinku... Ah, se sui hyppäs alas sieltä. Ne sai noin nopee. Eh? Voi pylly. You want to play? Let's play. Oho. Defenders win. Kiva trolli toi Phoenix. Ärsytti ne ongelmat. Yeah, what new free agent? Kaijo? Saipperi? Mä ottais Saipperi. Kuinka monta free agentia saa? Kaks? Yhden? Voi kökkö. I don't know. Jep, kaks. Ja nyt mä yhden activatea nää jutut. Mä oon olekaan vaikka jo. Vappu lähti pois. Omiakseni. Okei. Ne vaan huono.